No niin, se on Pete täällä taas, ja nyt tulee vähän sellainen erilainen video. Tämä ei varsinainen tutoriaali eikä mikään tällainen, vaan mä tässä niin kuin esittelen näitä kuvanäkö ja tällaisten niin kuin kuva-analyysin, konenäkö ja kuva-analyysin erilaisia projekteja, joita mä oon tehnyt tässä viime aikoina. Ja, muutamia olen tehnyt ihan harrastuksen puolella ja sitten muutamia on ihan työn puolesta tullut tehtyä. Mä näytän oikeastaan nyt niin kuin yhdenkään näiden projektien koodeja, koska mä haluan pitää vähän tämän niin kuin omana tietonani tämän niin kuin nämä projektit. Ja mutta mä tässä nyt esittelen nämä. No niin, eli aloitetaan. Mulla ei tällä hetkellä nyt tosiaan tämä video ei kuvaa mun pärstää sen takia, että mä haluan käyttää webbikameraa niin kuin tähän kuvan tunnistukseen, koska mun mielestä on jollain tavalla hienompaa, että se näyttää sen ihan live-kuvana. Ja sitten muutamissa projekteissa se vaatii niin paljon konetehoa, varsinkin kun mulla on tässä Windows-puolella se, että mä en saanut jokaiseen projektiin, mä en saanut OpenCV:tä toimimaan GPUni kanssa. Että TensorFlow toimii GPUn kanssa, mutta toi OpenCV ei toimi. Niin mä päätin tehdä nyt sillä lailla, että muutamat mä näytän näin ihan kuvina, tai siis still-kuvana, koska se menee paljon nopeammin sitten kuitenkin. Mutta ne, mitkä onnistuu ihan reaaliaikaisena videofeedinä, niin mä näytän ne sillä. Lähdetään eteen tekemään. Eli ensimmäisenä projektina tämmöinen ihan yksinkertainen projekti, mihin sitten kaikki tällaiset nämä tulevat projektit niin kuin pohjautuu, on tämä, että tämä mun ohjelma, se ei tee mitään muuta kuin se tunnistaa kasvot. Eli jos ruudulla on, tässä feedissä on kasvot, niin se piirtää siihen ympärille tommosen neliön. Ja tää on OpenCV:llä toteutettu. Elikkä tämmönen. Eli se piirtää mun pärstän ympärille tämmösen neliön. Tää ei tee mitään muuta. Ja nyt kun meillä on tämä kuva tässä, niin nyt me voidaan ruveta siitä sitten lähteä vaikka tunnistamaan näitä kasvoja. No niin, elikkä nyt seuraavaksi mennään sitten siihen tunnistukseen. Ja katsotaan sitä seuraavaksi. No niin, sitten katsotaan tätä kasvojen tunnistusta. Eli mä käytän tässä tällaista valmista kirjastoa kuin Face Recognition, joka tekee tämän oikeastaan meidän puolesta sillä tavalla, että tähän ei kovinkaan montaa kymmentä riviä koodia tarvitse kirjoittaa. Ja tämä käyttää tämä algoritmi nimenomaan tällaista OneShot menetelmää, eli mun ei tarvitse ladata sinne kovin montaa kuvaa. Eli mulla on jossain hakemistossa, esimerkiksi tällaisessa kuin Pete-hakemistossa, niin on mun kuvia vaikka 5 kappaletta. Ja sitten kun se näkee mun pärstän, niin sen pitäisi piirtää semmoinen neliö, jossa on sitten jossa on niin kuin mun nimi, se Pete. Ja todella helposti pystyy sitten lisäämään sinne uusia kuvia ja uusia ihmisiä. Ja katsotaas, mulla tää toimii myös reaaliaikaisella videolla, mutta se on tässä Windows-puolella, kun mulla pitäisi olla GPU käytössä tässä, mutta mä jostain syystä se ei käynnistä sitä. Se ilmoittaa, että GPU on käytössä, mutta se ei jostain syystä toimi. Linuxilla se toimii, mutta Linuxilla ei sitten tästä nauhoitus ei oikein toimi. Että yritetään tehdä nyt tällainen, että mulla on niinku tää kamerakuva tässä, ja mä otan siitä tavallaan niinku still-kuvan, otan niinku kuvan, ja sitten vertaan sitä niihin kuviin, mitä mulla siellä on. Niin mä näytän, miten tää toimii. Tää kestää jonkin aikaa nyt, että tää ottaa sen kuvan ja tunnistaa sen. Mutta ei tää pitäisi kauheasti niin kuin kestää. No niin. Elikkä
Elikkä tota, se otti mun pärstästä kuvan ja nyt kirjoittaa siihen Pete. Ja tota, mä voin sen verran näyttää, että miten tää niinku toimii. Mä en varsinaisesti tota koodia näytä, kun siinä on vähän... Mä haluan peittää sen, että miten se tehdään monestakin syystä. Niin tota, mä en nyt halua tätä, mä en halua varsinaisesti tätä koodia nyt esitellä tässä juurikaan. Mutta mä näytän, että miten se niinku toimii tavallaan. Elikkä mä tota, se lataa mulle kaikki ne kuvat. Tuosta se näköjään antaa jonkun warningin, mutta ei se näköjään, varmaan sen kuvan tyyppi on jotenkin sellainen vähän epäselvä. Mutta se lataa mulle kaikki nämä kuvat, mistä se nyt niinku katsoo niitä. Elikkä jos mä laitan tästä nämä known images, katsotaan tuolta. Elikkä sillä on tällaisia kuvia täällä meikäläisestä. Ja tota... Ja... Siinä on vielä ilmasilmalla se virallinen passikuva. Ja tota, sitten kun mä luon sinne sen tuota, tuntemattoman kuvan, joka on tällä hetkellä mulla se, että mä otan sen tuosta webbikameran kautta, niin se vertaa sitä webbikameran kuvaa näihin kuviin, mitä se saa, ja se pystyy tässä niin kuin viidestä kuvasta niin pystyy tunnistamaan mut kohtuullisen varmasti. Tää toimii tosiaan video ihan videofiidilläkin, mutta se on niin jumalattoman hidas, että mä en sitä tässä lähde näyttämään. Elikkä siinä on mulla nyt kasvojen tunnistus, ja mulla on tarkoitus käyttää tätä yhdessä mun tulevassa projektissa, ihan vakavasti otettavassa projektissa tätä softaa, tätä kasvojen tunnistusjuttua. Toivotaan, että joskus esittelen sitä vielä teille. Joo. Ja tota, sitten mennään vielä näihin jolotunnistus- tai tällaisiin tuota, objektin tunnistusjuttuihin. Ja katsotaan niitä. Niihin sitten seuraavaksi. No niin. Seuraavaksi mennään sitten tota, tällaiseen maailman käytetyimpään objektin tunnistus algoritmiin, eli joloon. You only look once. Eli se pyyhkäisee tämän kuvan sillä lailla kerralla ja saa siitä sen tiedon. Mä en lähde sitä varsinaisesti sitä algoritmia nyt tässä selittämään paremmin, mitä se tapahtuu, mutta se, niin kuin, se on todella nopea. Ja tota, mulla on tässä nyt tällainen kuva, jossa se tunnistaa noita tota, ihmisiä tuolla kadulta. Ja tarkoitus olisi jossain vaiheessa, että se siinä olisi jonkinnäköinen counteri, että kuinka paljon se menee. Tämä toimii tosiaan, niin kuin nämä aikaisemmatkin, niin tämä toimii myös reaaliaikaisesti, mutta tota, tämä joloa mä en ole saanut GPUlle, en ole tosin kyllä yrittänytkään. Tuossa Linuxissa se taas toimii, Linuxissahan on todella helppo laittaa joloa ja darknetti pyörimään, niin kuin, se ei oikeastaan tarvitse muuta kuin yhden komennon kirjoittaa komentoon, riville, niin se tota, C++-kääntäjällä kääntää sen suoraan lähdekoodista, ja se lähtee pyörimään heti. Mutta tämän jolon saaminen Windows-koneella pyörimään on vähän kinkkisempi juttu. Se tarvii tota, OpenCV:n kääntämisen sorsasta, ja mä en ole saanut sitä onnistumaan. En tiedä, mikä siinä on. Mutta tota, tosiaan tuolla Linuxilla se, mun Linuxissa se toimii, mutta tota, siellä ei taas toimi tämä videon kuvaus. Niin pysytään tässä nyt ihan tämmöisenä still-kuvana, koska siis still-kuva on sama kuin videokuva, se on vaan, siis videokuvahan on niin kuin sarja still-kuvia. Elikkä tämmönen. Ja sitten tota, seuraavaksi olisi tarkoitus tässä jolossa niin mennä siihen, että se pystyy seuraamaan ihmistä. Se ei ole vielä siinä kunnossa, että mä esittelisin sitä. Ja toinen on se, että mä haluaisin niin kuin luoda omia objekteja, mitä se tunnistaisi tästä jostain kuvasta.
sekin on mulla vähän vaiheessa vielä, en sitäkään mä en nyt tässä esittele, mutta siis täällä jolloin algoritmissa on valmiita luokkia, onko niitä nyt 100 paikkeilla, kunhan niitä on, muistaakseni jotain 80. Mitäs mä tässä arvon, pitäisiköhän mun katsoa, paljonko niitä on. Elikkä tuolta. Ja tässä on ne kaikki, mitä se pystyy. Joo, 80 näyttäisi olevan tässä. Joo, kyllä mä jotain sentään muistan. Nämä on ne kaikki luokat, mitä se pystyy löytämään sieltä. Ja nyt mä oon ottanut sillä lailla, että mä en näytä mitään muita kuin ihmiset. Eli tämä löytää tämä algoritmi muutakin tästä kuvasta, mutta se piirtää niiden ainoastaan noiden personeiden ympärille niin tämän tämmöisen häkkyrän. Joo, ja tämä on, tämä on se jolo algoritmi, joka nyt ei tosiaan vielä ihan niin kuin semmoinen, mitä mä haluaisin, mutta sitä mä vielä jatkan tässä. Mutta sitten mennään seuraavaksi ihan tällaiseen mun alusta asti Kerasilla tekemään malliin, josta mä oon itse asiassa kohtuullisen ylpeä, että se onnistui kohtuullisen hyvin. Ja mennään siihen seuraavaksi. Eli mä lataan tässä, mä laitan taas pauselle ja mä lataan sen valmiiksi tuossa, niin ei tarvitse siihen käyttää aikaa. Joo. Eli sitten tämä viimeinen malli oikeastaan, tai viimeinen systeemi, mitä mä tässä nyt esittelen, on tällainen, joka tunnistaa ihmisiä niin kuin sukupuolen, eli onko kuvassa mies tai nainen, tai videofiidissä, tai reaaliaikaisessa videofiidissä tai videossa. Ja mä sain tämän idean siitä, kun me puhuttiin yhdessä palaverissa, että voisi olla joku tällainen hommeli, joka niin kuin tunnistaa esimerkiksi jonkun bussimatkustajat, että kuinka paljon siinä tietyllä linjalla, niin muistaakseni tällaista puhuttiin silloin. Ja mä sain siitä idean sitten, että pitäisi tällainen tehdä, ja mä kokeilin kaikkia valmiita, mitä netistä löytyi. Mä en mun mielestäni saanut niitä tarpeeksi hyväksi, että ne oli joku 60% oli se todennäköisyys, että se sai sen oikein, ja jos ajatellaan, että sillä on vain kaksi vaihtoehtoa, joko mies tai nainen, ja se saa sen 60% oikein, niin sillä ei tee yhtään mitään sillä mallilla. Eli se pitäisi olla mun mielestä yli 90, lähempänä 100 se todennäköisyys, että on se oikein. Ja mä rupesin Kerasilla sitten katsomaan tämmöistä ihan yleispätevää algoritmia, joka pystyy tunnistamaan periaatteessa mitä tahansa, ja mä löin sinne miehen ja naisen kuvia että naamasta, ja muutaman tuhannen kuvan jälkeen niin pääsin aika hyvään tulokseen. Ja katsotaan, mä oon nyt video YouTubesta ottanut tällaisen, mä en edes tiedä mikä tää video on, onko tää joku treffihomma tai joku tällainen, mutta siinä oli hyvä valaistusominaisuudet ja kaikki, että se aika hyvin pystyy ne tunnistamaan. Tekeeköhän se yhden virheenköhän se tekee, mä oon huomannut sieltä. Mutta kohtuullisen hyvin se pystyy mun mielestä, koska siinä on niinku valaistus ja tällaiset kaikki asiat kohdellaan. Sitten kun tämä viedään huonoon valaistukseen ja huonot muutenkin nämä olosuhteet, niin sitten se voi alkaa kyllä vähän epäonnistua. Ne kuvat, mitä mä oon sinne laittanut, ne on tietynlaisia. Ja sitten tietysti, jos me haluttaisiin tehdä erilaisessa olosuhteessa, niin pitäisi se treenata vähän toisenlaisissa kuvilla. Mutta katsotaan, mä laitan tämän päälle, niin nähdään. Tämä esimerkki toimii nyt niin kuin videolla. Eli tämä toimii samalla lailla myös sitten live kameralla, webbikameralla. Ja tämä toimii hyvin, koska tämä käyttää Kerasia ja TensorFlowta, niin mulla tämä Keras toimii GP ja TensorFlow toimii GPUn kanssa. Niin tämä toimii yllättävän nopeata. Vähän se hidastaa jossain kohti, mutta
yllättävän hyvin. Eli katsotaan tämä. Eli nyt se aloittaa se TensorFlowta. Kerrosia, mitä mä käytän, 2.24 ja no katsotaan tämä nyt ensiksi, mä näytän sitten. Eli nyt se lähtee video päälle. Hetkinen, tässä taisi tulla nyt se ongelma, että joo. Se ei tämä kuvaus toimi yhtä aikaa. Pieni hetki. No niin, toivotaan nyt, että nyt toimii niin kuin sillä lailla, että mä laitoin ensiksi tämän mun algoritmin päälle ja nyt mä laitoin videon päälle. Ja nyt tämä sitten joka kerta, kun se näkee naisen tuolla, niin se ilmoittaa, että nainen ja sitten kun mies kuvataan tuossa, niin ehkä tuossa on mies. Tuo se sanoo, että se on nainen, mies. Eli tämä on tällainen konvoluutio-neuroverkko Kerasella tehty, olisiko siinä 6 kerrosta. Ja mä oon pyrkinyt tekemään sillä lailla, että mitkä tahansa kuvat tähän laitetaan, niin se niinku alkaa toimimaan. Että jos tähän laittaa vaikka kissojen ja koirien kuvia, niin se niinku toimii sillä lailla. Jolon avulla myös tällaisen pystyy niinku varmaan koodaamaan niinku, tai kouluttamaan tällaisen mallin ihan itse, mutta mä oon tehnyt tämän niinku alusta asti nyt tuolla Kerasella itse. Mutta tässä nyt oli jotain ongelmia ton OBS-nauhoituksen kanssa, mutta näköjään tuolla lailla se onnistui, että mä laitoin ensiksi sen videon päälle ja sitten mä laitoin OBS, niin se ne pystyy niinku rinnakkain olemaan siellä. Elikkä tällaisia konenäkö- ja kuva-analyysijuttuja mä oon tässä nyt tehnyt ja näitä olisi tarkoitus jatkaa. Ja tää olisi ehkä sellainen puoli, mihin mä niinku haluaisin. Tää on todella kiinnostavaa tää puoli. Et nää on niinku ensisijaisesti niitä, mitä mä haluaisin tehdä. Mutta mä katson, että mä jatkan vielä varsinkin noita Jolo-projekteja, että mä pystyisin kouluttamaan sille jonkun oman objektin, mitä se lähtee tunnistamaan. Ja sitten joku tällainen seuranta-algoritmi, joka pystyy seuraamaan niin kuin esimerkiksi ihmisiä. Eli sellaista tässä vielä ei ole. Mutta katsellaan, jos jossain vaiheessa sellaisenkin innostuisin tekemään. No niin, jatketaan seuraavalla kerralla. Se Python-ohjelmointikurssi tulee jossain vaiheessa, mä lupaan. Mä oon jo muutaman videon siihen jopa kuvannut, mutta katsotaan, mä saan ne semmoiseen kuntoon omasta mielestäni, että ne on riittävän hyviä, niin mä laitan niitä sitten nettiin. Mutta jatketaan seuraavan kertaan. Joo, ja hyvät juhannukset. Tässä hetken päästä keskikesän juhla, niin grillailkaa ja niin sanotusti viinaa ja vesille. Joo, nähdään. Moi!